ikävää kuulemma. Rakkaat ystävät, Jukki Hellström! Mihin helvettiin mä oon joutunut? Hei, hyvää iltaa kaikille myös minun puolesta. Tämä on erikoinen ilta meille kaikille, mutta erityisesti minulle. Erikoinen ilta ehkä sen takia, että Esko Eerikäinen, hän on mun äärettömän hyvä ystävä. Mutta myös sen takia, että ensimmäistä kertaa saan olla lavalla, missä mä oon sellaisessa porukassa, missä mäkin saa tuntea itteni fiksulta. Tässä porukassa se ei paljon vaadi. Janne, vittu. Janne Porkka. Ei ole varmaan moni teistä edes ollut syntyneet silloin, kun Janne Porkka oli jotain. Mutta Janne Porkka olisi voinut olla isompikin TV-tähti. Mutta siihen aikaan, kun tehtiin onnenpyörää, niin ei nyt ihan joka taloudessa ollut telkkaria. Ei meillä ainakaan. Janne Porkka voisi pitää hyvällä syyllä maailman ärsyttävämpinä, teennämpisenä, tekopirteisempänä ämmänä, ellei tuntisi Marttinaa. Janne Porkka on niin kuin aromipesä, tuttu TV:stä. Mut sillä nololla tavalla. Janne on ainut ihminen maailmassa, joka on ylpeä siitä oikeesti, että on Tauskin Facebook-kaveri. Really? No Jannehan näyttää väsyneeltä pölyimurin kauppiaalta, jonka pussi on revennyt jo aikoja sitten. Sekin on totta. Imuro on edelleenkin tyhjää. Kun Janne tapaa kadulla, niin ihmistä ei kysy häneltä, että mitä kuuluu, vaan missä vitus saat olla viimeiset 20 vuotta. Jannehan on yrittänyt kuitenkin koko ajan takas telkkariin. Ja vastaus on aina ollut sama. Ohi sektori. Aika moni on varmaan siitä yllättynyt, että Janne edes on hengissä. Niin. Ja loput on sitä mieltä, että pitäisikö asialle tehdä jotain. Janne esitymistyylihän on jo valmiiksi niin ärsyttävä, että se puhevika edes huomaa. Ja Janne on turkulaiseksi niin paska, että jopa Ressu Redfordkin vittuulee hänelle. Niinhän se menee, niinhän se menee. Sitten on tää kaveri, minkä nimeä mä nyt en joku never heard. Tää on Ali, sori joo. Ali Jahangiri. Ali, mulla on pakko pyytää etukäteen anteeksi, koska musta on aina asunut pieni rasisti. Mutta eihän kukaan oikeesti sun tähän maahan, ei kun tähän roustiin pyytänytkään. Ali Jahangiri. Pakko kysyä, mistä Afrikkaa sä olitkaan? No niin, never heard, joo. Mutta jos joku miettii, miksi Ali muistuttaa apinaa. Niin sehän johtuu siitä, että hänen sukulaiset musta on pieni rasisti, mä en voi sille mitään. Sehän johtuu siitä, että parikymmentä vuotta sitten Alin sukulaiset laskeutuu puusta. Ja Alihan piti alun perin muuttaa tuonne Ruotsiin, mutta
Sinä vuonna homo kiinti oli täynnä. No olihan on juontanut 2/5 tähtösiä. No sehän on yhtä noloa kuin juontaa 200/ onnen pyörää. Ja onnenpyörässähän on useita ollut aika paljon rumia naisia, mutta olihan viidakon tähtöisissäkin Marttiina, että... No ei leikki sikseen, mutta Alihan oikeesti pitäisi rupea seurustelemaan Marttiinan kanssa. Meidän kauniin Marttiinan kanssa, koska silloin vihdoin hänen löytyi syy räjäyttää itsensä. Martin Aitolehti. Koko kansan rakastama Martin Aitolehti. Martinallahan on niin iso klitoris, että sitä luullaan usein pieneksi kulliksi. Sisäpiiritietoa. Ja Marttinahan on kaatanut enemmän miehiä kuin talvisota. Kaikkien tietoisuudessa. No Marttinahan jätti lukion keskeen sen takia, koska edes lukio-opettaja ei jaksanut panna häntä enää. No Marttina on kutsuttu salarakkaaksi. No, aika avoimesti se on kyllä paneskellut tuolla ollakseen salarakas. Mutta en suosittele kenellekään pettämään Marttinan kanssa. No se Marttina pystyykö soittaa Seiskalehelle, vaikka olisi suihinotto pahasti kesken? On testattu! Monesti. Marttinahan myös haastoi aikoinaan Anne-Mari Bäriä oikeuteen kunnianloukkauksesta. No, tuomari hän tähän tokas, että palata asia sit, kun oot löytänyt kunnian. Take it easy, honey. Take it easy. Mut se, tää on tärkeää tietoa, että Marttina on maksanut persellä enemmän tavaroita kuin normaali ihminen visallaan. No Marttinahan on todella monipuolinen kahden lapsen äiti. Ensimmäinen hän hankki rakkaudella, luultavasti. Toisen rahalla, ihan varmasti. No tiedätkö, mikä on minun ja Marttinan perseen ero? No mun perseeseen ei saa koskea. Mut Marttinan perse, se on kaikille teille käytettävissä aina. No niin, Esko. Esko. Tämän takiahan me täällä ollaan, ei mua muu kiinnostakaan. Never heard. Ensin pieni runo. Kolumbia on kaunis, niin sinäkin. Ollaan koettu yhdessä paljon, ehkä liikaakin. Nyt riitti. Esko oli kerran mukana ohjelmassa nimeltään kaksi julkista ja yhdet häät. Sulhanen oli oikeesti aika yllättynyt, kun hääyönä sängystä löytyi Eskon lippis.
Esko on tietenkin tätä kieltäyty tästä ja sanoi, että ei pidä paikkansa, niin kuin hänellä yleensä on tapana. Mutta oikeasti, kuinka moni tuossa iässä oleva mies käyttää edelleen Ed Hardin lippistä? No, kaikkihan on huomannut, että Esko käyttää lippiksiä ja pipoja päässä. Ja kynsi lakkaa. Mutta, no, onhan se pakko, koska eihän puolkalju panomies ole kauhean uskottava. Häh? Juuri näin, Esko. Mutta Eskohan on niin järkyttävä huono pano, että ei ole ainoastaan Marttina kertonut, vaan Eskohan on niin järkyttävä huono pano, että Marttina pillun karvatkin harmaantui. Mutta Esko on kuitenkin eron jälkeen saanut niin paljon säälipillua. Että hän ei edes oikein muista enää, miksi hän alun perin oli edes surullinen. Siellä se lehissä vaan itki. Tässä vaiheessa mun pitäisi lopettaa, mutta eihän tietenkään ei. No Eskohan ei tietenkään käytä huumeita. Ei tietenkään. Paitsi jos hänelle tarjotaan tai saa ottaa velaksi. No hungstanssian ja homon raja on kuulema. Aika häilyvä. No Eskohan ylitti sen ekalla keikalla, muistan kyllä. Ja Eskohan otettiin BB-taloon. Sen takia, että oli pakko saada joku edes paikalle, joka näytti edes pikkasen väsyneemmältä kuin Frederik. Niin, oletteko te muuten huomannut, että Eskolla on aika isot korvat? No, erikoisen isot. No, niitä on kyllä tarvittukin. Niillä se kuuli silloin levillä paremmin kuin Marttina voikin vieressä mökissä. Kiitos Esko ja anteeksi. Mutta olet ansainnut tämän.